Runkosarja on taputeltu Hermeksen osalta sijoitus 4 vastaan Espoo United, sieltä 5. Kotietu varmistui Hermekselle viimeisessä kotiottelussa. Kapteeni Jussi Nättinen, minkälaisia asioita päällimmäisenä sulle jäi tuossa tämän vuoden runkosarjassa? No hyvät fiilikset jäi, että päästiin siihen meidän tavoitteeseen eli kotietuun, niin hyvät fiilikset. Mitä sun mielestä eniten tuossa joukkueessa, ainahan puhutaan joukkueessa kasvutarinasta, niin mitkä asiat tässä meni eniten eteenpäin? No varmaan se, että saatiin noin uudet pelaajat hyvin messiin tälle kaudelle ja sieltä nousi paljon onnistujia runkosarjan osalta esiin. Haluatko mainita näitä suurimpia onnistujia? No esimerkiksi Huhtala Jesse on hyvä esimerkki, että teki paljon pisteitä ja peliaika vaihteli vähän pelistä toiseen, mutta pelasi tosi hyvän kauden. Kyllä, ja siellä oli muun muassa kuukauden tulokaskin Saku Kivinen joukkueessa yhdessä. Eli loistavaa tulemista joukkueen sisään. Espoo United vastassa. Aika tiukkasävyinen runkosarja teidän ja heidän välillään. Minkälainen maku tämän vuoden runkosarjaotteluista jäi? No tasaisia pelejä, että ei oikeastaan muuta. Ei muuta, se oli lyhyt ja ytimekäs vastaus. Millä eväillä Hermes lähtee Espoo Unitedia vastaan? No, koetetaan parantaa tuosta, mihin nyt jäätiin runkosarjassa ja pelata sellaista kliseistä omaa peliä, mutta ei meillä nyt tässä mitään syytä on hirveästi muutella mitään. Mitkä on Hermeksen vahvuudet, kun puhutaan, tai vahvin osa-alue pudotuspelikiekossa? No sanotaan, että maalivahtipeli. Maalivahtipeli, eli Edelman sai terveiset. Kiitoksia oikein paljon Jussi Nättinen tästä haastattelusta. Ensimmäinen playoff-matsihan on keskiviikkona täällä Kokkolassa, ja ei muuta kuin paljon tsemppiä tuohon sarjaan. Joo, kiitos.